Медин рахухалине редакции тегип унын рубрикан логикам тайсту сумай жын рунот. Тайсту суманин эле карялас, кирети рунут сумин келел, да могу же олекян даян. Тулес кезакус ом ухеса кюмневод тайсту сумай жын сюндун пяй воспей. Эйзме же трунут ом ее луги тут. Евгения Марионкина яткап темат. Julia Petunova on kokenut viestit Karjala-uutisten lukija, mutta tällä kertaa hän hermoilee. Julia osallistuu runojen lukeminen hankkeeseemme ensimmäistä kertaa. Hänkin on päivän ensimmäinen runon lause. Jo sataa, en sen hiljaa tihottaa ja alastonta lepää nuori maa. Uusi hankkeemme on omistettu Taisto Summasen tuotannolle. Kesäkuun 19. päivänä kuuluisen karjalaisen runoilijan syntymästä tulee kuluneeksi 90 vuotta. Kirjailija syntyi vuonna 1931 Leningradissa. Parin vuoden päästä perhe muutti Petraskoihin, missä Taisto eli kuolemaansa saakka vuonna 1988. Summanen aloitti runojen sepittämisen kouluvuosina. Ensimmäiset hänen runonsa julkaistiin lehdissä sodan jälkeen. Runoilijan ensimmäinen runokokoelma, Horaita, ilmestyi 1956. Vuonna 1958 hänestä tuli Karjalan kirjailijaliiton jäsen. Summanen julkaisi yli 20 omaa runokokoelmaa suomeksi ja venäjäksikin. Lisäksi hän käänsi venäjäksi useiden suomalaisten kirjailijoiden ja suomeksi kirjoittaneiden neuvostokarjalaisten kirjailijoiden teoksia ja myös päinvastoin. Petroskon valtion yliopiston suomen kielen opettaja Tatjana Marozova on kiinnostunut Taisto Summasen runoudesta ensimmäiseltä vuosikurssilta lähtien. Hankkeeseemme hän on liittynyt, tuli hän pieni ja vaatimaton runolla runonlaulajattaresta. Olen valinnut tämän runon. Silti se esittää runouden semmoista voimakasta vaikutusta ihmisen elämään. Eli kun se nainen tulee, sitten hän on pieni ja vaatimaton, mutta sitten tästä naisesta lausuessaan kehittyy ihan voimakas runon laulaja, semmoinen sankaritar. Ja sitten kun se runo loppuu, niin se hahmo, päähahmo ymmärtää, että kyseessä on sama pieni ja vaatimaton nainen, mutta hän on jo nähnyt tämän voiman, joka on tämän naisen sisällä, tämän naisen sydämessä, kun hän lausuu omia runoja tai sitten kansanrunoja. Ensimmäiset runot ovat katsottavissa uutislähetyksessämme jo ensi viikolla.